Mutta miten verkkosivut sitten voi auttaa sun löytymistä sieltä verkkosivuilta? Tämä on nyt semmoinen asia, mikä varmaan monelle jo tavallaan tuttu, mutta mä haluan käydä sen läpi tässä ihan vaan sen takia, että se herättelee ehkä sitä, että miten sitä oman verkkosivun kanssa voisi toimia. Eli mulla on tässä nyt tämmöinen esimerkki kuin Kaisa ja suutari X, ja Kaisa asuu Seinäjoella, ja Kaisalla on tullut tilanne, että sillä on lähtenyt kengästä kanta irti, että se on rikki, tarvitsee suutariapua. Kaisa tekee silloin internethaun, eli Googleen käytännössä menee nykypäivänä ja etsii sieltä suutari Seinäjoki tai suutari Seinäjoella tai joku tällainen vastaava haku. Ja sitten Suutari X:n verkkosivuilla taas on se tieto, että se sijaitsee Seinäjoella. Siellä kerrotaan myöskin suutarin palveluista ja sitten sen takia se nousee se sivu sitten Kaisan haulla sinne ylös ja Kaisa klikkaa sitä linkkiä. Ja Kaisa tutustuu sitten Suutari X:n sivulla siihen palveluihin, että mitä sieltä saa, minkä hintaista se on, missä se sijaitsee ja milloin se on auki. Ja vakuuttuu sitten näistä tekijöistä, että okei, tämä on just mulle hyvä, tätä mä tarviin. Sitten siellä Suutari X:n sivulla kehotetaan nyt korona-aikaa ilmoittamaan tulosta etukäteen, sopimaan aika, ja Kaisa tekee sen ja vie kengät sinne Suutari X:n korjattavaksi. Eli tämähän on ihan normaalia toimintaa, mitä me tehdään jatkuvasti koko ajan, mutta se, että kun sen purkaa tällä tavalla osiin, niin tässä ehkä tajutaan se, että tässä kohtaa, kun se ihminen etsii sitä asiaa, niin sun sivuilla pitäisi olla sitä asiaa, että sä voi nousta sinne hakuun, sä pystyt itse vaikuttamaan tähän sisältöön, ja sitten se, että miten sä sen ihmisen, joka on kiinnostunut, niin saat käännytettyä, kuinka hyvin sä palvelet sitä siellä verkkosivulla, että se tekee sen päätöksen, että se päätyy sitten ottamaan sun palvelut käyttöön. Niin tämä on ehkä se semmoinen asia ja ajatuskulma, mikä on siitä hyvä olla sen verkkosivun omistajalla itsellään, että tämä on se yksi asia, se isoin asia, mikä niin kuin hakukoneista löytymiseen vaikuttaa, niin on tällainen prosessi. Tähän kuuluu sitten ziljoonia eri vaiheita, mitä voi tehdä, mutta yksinkertaisuudestaan se on näin, ja se voi olla niin kuin aika tällaista yksinkertaista, että se ei ole niin vaikeaa kuin miltä se ehkä kuulostaa sitten kuitenkaan kokonaisuutena, että ei kannata rupea pelkäämään sen takia verkkosivun tekemistä, että ei ole mitään hyötyä, kun mä en osaa tehdä näitä. Niin se ei ole. Se on itse asiassa, siihen on helppoja, pieniä, yksinkertaisia asioita, mitkä tekee jo ison vaikutuksen. Ja tätähän nyt sitten tätä prosessia voidaan optimoida, kuten mä puhuin tuossa, ja tämä, miksi tätä prosessia sanotaan, on hakukoneoptimointi. Puhutaan myös SEOsta, eli Search Engine Optimization, tulee englannista toi termi, ja se käännetään suomeksi sitten hakukoneoptimointi. Ja se hakukoneoptimointi tarkoittaa sitten just niitä toimenpiteitä, mitä tuossakin kuvasin siinä keskellä prosessia, että joilla pystytään parantamaan sen yksittäisen verkkosivun tai kokonaisen verkkosivuston sijoituksia siellä hakukoneiden tuloksista. Sitähän sanotaan, että yritystä ei ole olemassa, jos sen yrityksen olennaisella hakusanalla löydy sieltä ensimmäiseltä sivulta, niin sitä hakusivulta, että kukaan ei enää mene toisella 3-4 sivulle, niin tämä on niinku ihan merkittävä asia, tämä hakukoneoptimointi verkkosivujen parissa. Ja tavoitteenahan on saada se yksi haluttu verkkosivu hakutulosten kärkeen, että se nousee siellä mahdollisimman ylhäällä, että hakijat löytää sen sieltä ensimmäisenä, ja siinä sanotaan ne olennaiset asiat, mitä hän etsii, ja sitten klikkaa sitä ja päätyy sitten siellä sivulla se käännytetään sitten, tai toivottavasti käännytetään sitten potentiaalista asiakkaasta asiakkaaksi.